No niin, snacksit järjestykseen. Mihin menee popparit? Olisiko jopa 8, kun Ihanko totta? tavalliset popparit? Okei, mä ajattelin, että ehkä joku 4, mutta laita nyt sit vaikka 8. Sipsit, olisiko tää 2? Oh. Ei. No, kyllä ne kauasta voi olla. Tanskalaiset. Olisiko 5? En mä yleensä ihan snacksinä söisi. Okei, mitä? Onks noin Skitlessä? Ja... Olisiko 4? No, mä olisin ehkä laittanut 9. 6 olisiko? No, pannaan 6. Jotenkin ihania natsoja. Olisiko 2? Ota 7. Mä en tykkää sen. Olisiko 4? Joo. No, niitä suolakaloja. Ei ole kyllä mikään mun lemppari, mutta tykkääksä? En. Olisiko se 9? Joo. 10. Samaa, en tykkää. Olisiko 1 jopa? Laitetaan vaan, mä tiedän, että sä tykkäät näistä. Mikä tuossa Suolapähkinä. Okei. Oi, tää ihan Aika hyvä. ok. Joo.